Meillä on tullut vähän yllättäviä kustannuksia tästä muutosta. Meillä on joulukuusi pystyssä. Ja ollaan pikkasen koristeltu täällä. Mutta se meidän vuokra oli kumminkin 2 000 ja korot on tällä hetkellä tosi korkeat. Se olisi joku kirja. Ahaa, se on meidän loitsu, meidän koti. Mä ajattelin, että sillä aikaa kun Tommi tekee tuon ruokaa, niin mä voisin käydä vähän näyttämässä tätä meidän pihoa. Onko se perjantai-koulu? En mäkään. Niin mä ajattelin, että mä esittelen noitten pikkusten joululahjat. Avataan seinä, niin on kosteusvaurio. No ei. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä esittelen teille vähän, että miltä täällä meidän uudessa kodissa näyttää tällä hetkellä, kun ollaan saatu pikkasen tavaroita paikalleen ja miten ollaan tehty joulua. Ja kerron myös vähän joulusta enemmän. Mä kerron jotain sellaista infoa. Lapset kattoo tossa vieressä. En mä kertoa tässä kaikkea. Meillä on joulukuusi pystyssä. Ja ollaan pikkasen koristeltu täällä. Leivottiin pipareita, laitettiin ne tuohon esille, niitä on helppo napsia tuosta. Ja sitten täällä on pikkasen koristeita siellä täällä. Tää pyörivä hässäkkä, niin tää on meidän vauvan lemppari. On tää varmaan kaikkien lasten, mutta varsinkin Milli, se on ihan ihmeissään tuosta. Että hän kiipeää aina tähän sohvalle ihmettelemään, että mikä toi on. Mila itse asiassa nukkuu just täällä parvekkeella. Tai täällä meidän parvekkeella, kun siis terassilla. Tää terassi on vielä aivan laittamatta. Siellä on kamat vähän levällään. Mut siis tästä tulee niin ihana. Mä ajattelin, että tonne saisi semmosen kivan niinku oleskelunurkkauksen. Ja tähän voisi laittaa ruokaryhmän. Tää maisema on ihana. Vähän tämmönen metsäinen maisema tuolla. Niin tosta tulee ihana. Mun piti vinkkaa tästä, että jos haluaa päästä edullisesti, mutta haluaa piilottaa tuon kuusen jalan. Meillä ei ollut siis sopivaa semmoista kuusen jalan peittävää juttua tohon. Niin mä laitoin viltin. Tosta tulee tämmönen tosi söpö ja kotoisa. Että tollakin tavalla voi halutessaan se kuusen jalan peittää. Tää meidän kuusi on Etolasta. Ja tää näyttää tosi hyvältä. Siis tää näyttää melkein aidolta. Aivan ihana, sopii tohon täydellisesti. Muuten meillä jonkin verran on tavarat paikallaan. Keittiö näyttää tosi kivalta jo. Meillä on uudet ruokapöydän tuolit. Vähän tämmöiset nojatuolimaiset, metsänvihreät. Aivan ihana tää väri ja ne on tosi mukavat. Ne aikaisemmat tuolit meni rikki meillä jatkuvasti. Takuusta huolimatta, aina kun saatiin uudet, ne meni aina uudestaan rikki. Ihan tosi huonot, huonolaatuiset. Niin nyt on tällaiset. Makuuhuone meillä on aivan vaiheessa vielä. Meillä ei itse asiassa sänkyä pedattu tällä hetkellä, kun on tämmöistä arkirealismia. Siis täällä on vielä kaikki aivan kesken. Ja meillä on tänne makkariin aivan ihania suunnitelmia. Vitsi mä valta odottaa, että päästään niinku remontoimaan ja että pääsen näyttämään, että minkälainen tästä tulee ylipäätään tästä koko meidän talon kokonaisuudesta. Mä oon niin innoissani. Mulla on myös suunnitelmia tolle seinälle, että mitä sinne tulee. Tällä hetkellähän siellä on noi meidän kaapit, mitkä oli aikaisemmin meidän työhuoneessa, niin ne on nyt vaan nostettu tähän. Ja ajatus olisi, että näille tehdään kanssa, tai näillekin on suunnitelmia. Ja tähän tulee semmoinen kiva kokonaisuus. Kuin myös tuonne eteiseen, et eteen on vielä kans aivan kesken, samoin kuin myös tää kodinhoitohuone. Aika paljon on vielä tehtävää, mutta paljon ollaan myös tehty. Tuntuu, että koko ajan ollaan tehty jotain. Hirveä niin kuin hässäkkä on ollut jatkuvasti päällä. Ollaan kerätty täällä nyt suurin piirtein 2 viikkoa asumaan ja jatkuvasti ollaan niin kuin puuhattu jotain. Plus sitten tietty työt ja se perusarki siihen päälle. Että kyllä tämä muuttaminen on aika myös hässäkkä aina. Varsinkin jos on niin kuin tämmöinen kokonaisuus, että lähtee sitten jotain pintarempaa vielä sen muuton, niin kuin sisäänmuuton jälkeen tekee. Et eka me mietittiin, että olisiko ollut fiksua vaan asua vuokralla sen aikaa, että saa tehtyä sen pintarempan eka pois alta. Mutta se meidän vuokra oli kumminkin 2 000 ja korot on tällä hetkellä tosi korkeat. Eli vaikka me oltaisiin maksettu vaan meidän asuntolainen korkoa plus sitä vuokraa, niin se olisi silti tullut meille tosi kalliiksi kuukaudessa. Joten päästään vähän halvemmalla, kun tehdään näin, mutta ei ehkä helpommalla. Meillä on tänne eteisen kaappiin tullut tämmöinen säilytysjärjestelmä. Muistatteko silloin, kun esiteltiin tätä meidän taloa tyhjänä, niin tuolla ei ollut vielä mitään. Mutta nyt on kaikille omat korit, kaikille perheenjäsenille. Sitten on tämmöinen sälähylly, heijastiliivit, kestokassit, sitten tollaset
niin kuin makupussit ja laukut tuolla. Ja sitten tuolla on niin kuin sesonkitarvikkeita. Ja sitten täällä toisella puolella kaappia, niin siellä on sitten henkaritilaa ja kengille hyllyjä. Ja tässä eteisessä kauniisti nyt odottaa kierrätykseen menoa. Pitää palauttaa Ikeaan noita juttuja. No ei mahtunut meidän laatikoihin. Nämä on menossa kierrätykseen. Ja mä en itse asiassa tiedä, mitä tuolla pussissa on. Pitää katsoa. Miten sä oot jaksellut muuton jälkeen? Saisi olla papalla. Mä en tiedä, minkä sä oot. Saisi olla se joku kirja. Aa, se on meidän loitsu, meidän kotiin. Aha. Aade toi meille siis sellaisen onnen loitsun uuteen kotiin. Pitäisikö meidän lukea meidän onnenloitsu? No ehkä se on jo sen näistä, kun me ollaan valmiit. Mutta jaksan muuta jälkeen ihan hyvin. Siis en mä tiedä siitä muutosta, niin kuin, en mä siitä ole väsynyt, mutta millis on nukkunut aina huonosti. Mm. Että se on muutosta, nopa niin vennes. Ja sitten se on ollut vähän nuhaa. Ja sitten en tiedä, tekeekö jotain hampaitakin. Valvomme öisin. Se on ollut kyllä tosi raskasta. Mutta ainakin meidän kotona näyttää tällä hetkellä ihanalta. Täällä on tämmöinen jouluisa tunnelma. Hyväksyttävä. Ainakin täällä yleisessä tilassa. Niin mä olin sanonut, että se kuvaa siihen suuntaan. Unohtaa noin huoneet niin, kokonaan. Kyllä. Makkari mä vilautin jo, että se on ihan keskeä ja sain kukin petaamatta. Ja... Work in progress. Työhuone on... Work in progress. Tomaksen huone on... sama. Islän huone on valmis, mutta se jääköön nyt. Niin. Mä puuttuin sieltäkin niitä laatikoita vielä. Tää on pikkuhiljaa. Tää ei pitää, onko tää maratoni. Mm. Aada toi meille tällaisen, onko tää vähän niinku tämmönen tervetulolahi uuteen kotiin. Onnen kutsu uuteen kotiin. Onnen henki oivallinen, ilmatar iloisen mielen, sinut kutsun saapuvaksi talon oikean ovelle, hivuttamaan huomaamatta uuden kodin kynnykselle. Nyt meidän kotiin tulee onni. Kyllä. Tää on nyt loitsi. Hienosti loitsittu. Mikä tuo vihreä liekki tuolla? Isla teki meille tällaisen ihanan jouluseimen. Tää on niin hieno. Sä oot tosi tarkkaan leikannut nuo kaikki ja askarellut nuo kaikki. Aivan upea Isla yksi päivä tätä. Jotain tämmöistä salaista askarteli tuolla huoneessaan ja tällainen sitten sieltä tuli. Tulin tänne työhuoneeseen nyt piiloon kertoa vähän meidän joulusta, eli missä vietetään joulu. Voisi ajatella, että vietetään joulu täällä meillä uudessa kodissa, mutta mennään vielä täksi jouluksi mun porukoille tuonne Helsinkiin. Meillä on vielä kaikki niin levällään täällä ja vielä niin kesken, eikä haluttu stressiä tuohon jouluun, että pitäisi saada kaikki valmiiksi siihen mennessä. Toki ei nyt tarvitsisi muutenkaan, mutta ehkä on kivempi jouluna, kun voi olla sellaisessa ympäristössä, missä ei näyttää keskeneräisyys niin paljon. Mutta ensi jouluna me ollaan kotona ja ruvetaan niin kuin luomaan omia jouluperinteitä täällä meidän uudessa kodissa ja asetutaan tänne. Ja en malta kyllä odottaa sitä, että voidaan viettää täällä sitten jouluja ja minkälaisia ne sitten tulee olemaan tulevaisuudessa. Että on kyllä tosi innoissani sitten siitäkin, mutta myös nyt tästä tämän vuoden joulusta, että odotan sitäkin kyllä tosi paljon. Olisi hauska kuulla, että missä te vietätte joulua, minkälaisia jouluperinteitä teillä on. Kertokaa tuolla videon alla, niin voidaan sitten sieltä poimia myös meidän perheelle sitten sellaisia ideoita, koska mehän tavallaan luodaan sitten ne meidän ydinperheen jouluperinteet tietyllä tavalla niin kuin kokonaan, koska ruvetaan viettää jouluja sitten täällä kotona sen sijaan, että mennään tavallaan niin kuin muiden luo. Ja juhlitaan joulua muiden jouluperinteiden mukaisesti. Toki nekin voisi olla meidän jouluperinteitä myös, mutta kiva luoda myös niitä omia sitten silleen ihan kotikotiin. Meillä on tullut vähän yllättäviä kustannuksia tästä muutosta. Muun muassa se, että meidän kaikki pannut ja kattilat ei sovi tähän meidän uudelle liedelle. Niin kuin ei ole aikaisemmin ollut induktiolle. Mikä meillä oli siellä toisessa? Se oli keraaminen mun mielestä. Aa, sopiks toikaan? Sopi. Okei, okay. Siristolle epäilyttävästi. Mutta siis tämä lies on ollut aivan huikea. Mm, kyllä. Joo, se on ihan mahtava. Aika paljon nopeampi kuin tämä edellä. Ihan törkeän paljon nopeampi. Siis kaikki kiehuu niin kuin parissa minuutissa ja ruoka on valmis hetkessä. Kyllä. Tämä on kyllä ihan huippu. I like it. Jep. Mutta joo, siis ilmeisesti nyt tämä selvisi, että meidän vokkipannukaan ei sovi tälle. Et jos joku haluaa vokkipannun, niin voi tulla hakemaan. Elämä lasten kanssa. Mulla oli tämmöinen hyvin kärsinyt palapelin pala mun kengessä. Kuinka kauan mä oon niinku kävellyt tämän kanssa? Tämä näyttää siltä, että on muotoutunut mun kantapään muotoon.
Mä ajattelin, että sillä aikaa kun Tommi tekee tuon ruokaa, niin mä voisin käydä vähän näyttämässä tätä meidän pihaa. Elikkä tossa on tosiaan toi meidän uima-allas. Tässä on keinu edessä. Siinä ei ole aikaisemmilla omistajilla ollut mitään katetta, joten se on nyt täynnä lunta. Ja mehän tähän nyt hommataan sitten kate ehdottomasti ihan niin kuin turvallisuussyistäkin, mutta senkin takia, että uima-allas kestäisi paremmin, että sinne ei menisi sitten kaikkea. Lapsista nyt puhumattakaan silloin, kun he ei saa sinne mennä. Mutta sitten tässä uima-alta edustalla on tämmöinen niin kuin terassialue. Tuossa on taas kierrätykseen meneviä tavaroita vähän odottamassa pakua. Mutta tämmöinen terassialue, mihin saa semmoisen ihanan kesäkeitaan rakennettua tähän uima-altaan edustalle, niin siinä on ihana itse luikoilla ja oleskella. Siitä pääsee sitten tonne keittiöön. Tommi on siellä tekemässä ruokaa just. Ja sitten lapset voi polskutella tuossa uima-altaassa. Täältä päästään tänne meidän takapihalle, niin voitaisiin käydä kurkkaa sitä. Lisää sataa lunta. Lumitöitä ollaan tehty, kuulkaa, niin sikana. On aika paljon ollut kyllä lumitöitä heti tähän muuton jälkeen, se kun joka päivä on saanut tehdä. No melkein joka päivä on saanut tehdä niin kuin jopa tunnin, tunti-kaksi aina välillä. Mutta tosiaan tässä on tämä meidän takapihaa. Tänne ollaan raudattu tämmöiset polut, tonne me tuuaan. Meillä on tämmöinen pieni metsäpläntti tuossa vielä. Tässä on niin kuin koira-aita ollut aikaisemmin. Otetaan toi koira-aita pois sitten kesällä tai keväällä. Mutta siis toi metsäpläntti, pieni metsäpläntti tuossa on vielä meidän. Niin siihen ollaan lumet sitten laitettu tai työnnetty pois tuolta etupihalta. Ja sitten tässä on tää takaterassi. Mutta tähän vihalle ajateltiin, että voitaisiin lapsille tehdä jonkinnäköinen lumilinnasysteemi. Nyt tässä on kumminkin tätä tilaa näin paljon. Ja tänne takaterassille sitten. Tänne tulee grilliä. Grilli tähän näin ja voidaan itsemämmältä odottaa, että pääsee tekemään grilliruokaa. Siellä millis vaan nukkua posottaa toista tuntia. Tää on hyvä, kun tässä on nämä lasit. Näitähän ei saa niin kuin täältä auki. Tai tosta saa, mutta se on lukossa. Vai onko? Ainakin pitäisi olla lukossa. Ei se ole, mutta se on jäässä. Ei ole lukossa, mutta on jäässä. Nämä pihavalot ei valitettavasti toimi. Ja huomasin, että näihin ei jätetty nämä maalarin teipit. Mitä? Alright, noin pitää myös ottaa pois. Mutta nämä ei valitettavasti toimi. Näille pitää, tai nämä pitää laittaa kuntoon kanssa ja ottaa nämä maalarin teipit pois. Ovikello oli kans rikki, joten pitää hommata uusi ovikello. Tällaista pientä fiksausta ollut vähän. Mitäs meillä on ruokana? Nuudeleita ja sit kanaa ja kasviksia. Mm. Hyvin monimutkaista. Nami. Nämä valaisimet olisi tulossa tuohon ruokapöydän päälle roikkumaan, mutta sähkömies on käynyt tarkistaa, että toimiko tällä sähköt kaikissa näissä pistorasioissa ja noissa valopaikoissa, niin tuolla ei toimi sähköt, niin ei nyt sitten vielä olla näitä laitettu, että sähkäri tulee tänne varmaan joulun jälkeen sitten niitä tsekkailemaan, että miten se saataisiin sitten toimintaan. Niin, noin odottaa nyt tuolla vielä sen aikaa. Pikkuhiljaa, yksi asia kerrallaan. Vaikka tämä ei kauhean vanha talo ole, niin kyllä näissä näköjään aina sitten kuitenkin löytyy jotain korjattavaa ja sitten pitää vaan korjata. Tämä omakotitalon asuminen on siinä mielessä tullut kyllä aika nopeasti päin pläsiä, kun on ollut ihan jäätävää. Olis kunnossa. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Jäätävä määrä lumitöitä heti ja sitten on niin kuin heti tehty semmoinen hirveä iso lista, että mitäs kaikkea meidän pitää fiksailla ja kunnostaa ja tehdä. Mutta niin kuin ennen kuin päästään tekemään niitä kivoja remontteja, niin meidän pitää tehdä aika paljon niin kuin semmoisia perusjuttuja pistää kuntoon. Mä kuvaan sua. Kysytkö mun tätä? Luulet sä vaan puhut? Nyt on mun oikeita. Paljon täytyy tehdä perusasioita, kyllä. Paljon on kaikkea, mitä pitäisi tehdä yhteen. Mitä sanoisin noista justiin valon paikoista ja sitten lattiallista setit ja seinien maalaamista ja sitten ylipäätään, että noin kaikki tuommoiset fiksataan, noin valot ja muut. Siis tuommoiset perusjutut, että saadaan ne kuntoon. Niin kyllä tosi sitä me kyllä voidaan fiksaa itse, mutta ei, mutta siis että joku muu fiksaa. Niin. Et mä jotenkin ajattelin, että päästään heti semmoisiin kivoihin remppoihin, mutta pitää ensin hoitaa nämä perusjutut kuntoon. Ei todellakaan.
Eikö se aika perus? Sanoit, että jöö, nyt me päästään rempaan tällaisia suunnitelmia, ja sitten sieltä paljastuu, että älä kuule. Sä luulit, että sä voit ottaa sen kirjansikaan siitä kakun päältä, mutta ei sekään. Avataan seinä, niin on kosteusvaurio. No ei. Ei, ei, okay. Ei ole. Ei. Mutta mitä sanon, noissa remppo-ohjelmissakin menee, että siellä puretaan lattia, niin se on asbestia. Mutta hänellä kyllä pitäisi olla asbestia, se on aika tärkeää. Jos sä täällä löytäisit asbestia, niin sitä olisi kyllä joku tehnyt jotain tummaa. Olisi kyllä niin jotain hyvin, hyvin väärää tapahtunut. Mutta miltä se meidän ruoka näyttää asbestista puheen? Lähtisitkin joku yli, mä keskityin suuhun. Oho. Minkä aarteen sä löysit? Hei, heräsit. Isla tekee täällä joululahjoja. Mä oon tehnyt niitä paljon. Vau. Wow. Tulee ihanaa. Moni on kysynyt, että onko nämä Tomaksen dinosauruskalenterin dinosaurukset ollut ihan laadukkaita. Niin mä voisin näyttää, että minkälaisia ne on ollut. Sieltä on tullut tuollaista aitaa ja sitten tällaisia erilaisia dinosauruksia. Ja nämä on yllättävän hyviä. Että nämä on tällaista, ei mene helposti rikki. Ja nämä on tosi kivoja. Näitä on tullut tällaisia erilaisia. Tomas on leikkynyt näillä tosi paljon. Ja nämä ei onneksi ole niin pieni, että millä saisi syötyä näitä. Sekin on hyvä. Mitä sä oot Isla tykännyt uudesta koulusta? Se on mahtava. Ihana kuulla. Kohta sullakin alkaa joululoma. Jee! Enon 3 päivää. Onko sun perjantai koulu? Onko sun perjantai koulu? En mä tiedä. En mäkään. No mulla alkaa joululoma sen esityksen jälkeen. Okei, no äiti tarkistaa vielä. Et mene sit turhaan kouluun. Täisin rakennuksen luo. Mitä siellä tapahtuu? Niin. Aade on meillä ja se on lähdössä just Tomaksen kanssa pihalle. Mulle Tommilla on vielä vähän töitä. Mä en tiedä, otetaanko me Millis tuohon. Aade! Luuletko, että pystyt ottaa Milan mukaan vai meettekö te kahdestaan? Laitat Milan istumaan ainakin lumihankeen. Tehdään silleen, että tulee mahdollisimman paljon, mahtuu yhdestä levystä. Noin, paina. Tehdäänkö sille, että laittaa siihen sit hilloon? Joo. Sitten laitetaan toisinpäin, näinpäin, toinen. Noin. Onko sinun valinnäpäin? Se on tosi hieno. Jes, kiitos. Tommi lähti Tomaksen kanssa asioille, Isla on naapurissa leikkimässä ja Aada on Milan kanssa tuolla lastenhuoneessa. Niin mä ajattelin, että mä esittelen noitten pikkusten joululahjat. Lasten joululahjojen esittelyä toivotaan aina tosi paljon, mutta Islan joululahjoja mä en viitti esitellä, koska se saattaa itse katsoa tämän videon. Tai sitten joku sen kaveri saattaa katsoa ja kertoa sille, joten mä esittelen nyt vaan noitten pikkusten lahjat tässä vaiheessa ennen joulua. Ajatuksena on, että kaikki lapset saa meiltä 2-3 lahjaa ja sitten loput sukulaisilta. Eli sukulaiset antaa myös jokin verran lahjoja, niin me annetaan sen takia vaan semmoinen 2 lahjaa yleensä. Ja nytkin meillä on 2 lahjaa per lapsi. Plus meillä on sitten yhteiseksi heille lautapeli, mitä en nyt myöskään paljasta sen enempää. Mutta kurkataas näitä. Tomakselle on tämmöinen muovailuvahasetti, tämmöinen parturiversio. Näyttää tosi hauskalta. Ja sit tätä se on toivonut tosi pitkään. Mä en tiedä mikä täältä tulee, siis joku dinosaurus varmaan. Tää näyttää aika hurjalta. Mutta tästähän on haaveillut pitkään, niin saa sen nyt joululahjaksi. Ja sitten Mila, hän saa tällaisen. Siis tää on ihan klassikko, varmasti tosi kiva hänestä. Ja sitten tällaisen maatilakirjan. Tässä on luukkuja ja kuuluu ääniä, jos tän avaa, niin täältä niin kuin tyyli kuuluu, kun avaa jotain näitä. Pitäis kuulua ainakin. Come on! Ei, onks tää liian pimeä? Pistetään päälle, niin auttaa vähän. Noniin.
Mä saikö, että on rikki. Okei, okay, oh. Joo, hän saa tällaiset. Noin, ja nyt mä voisin rupea paketoimaan näitä. Mä en tiedä yhtään, että miten mä tän paketoin, joten mä jätän tän varmaan iltaan. Mun pitää vähän pohdiskella, että mitä mä teen sille. Mutta nää ainakin on tosi helppoja nää. Niin mä voisin samalla, kun mä vähän kerron fiiliksiä tästä vuodesta, niin paketoida nää helpot tästä. Tää on kans pikkasen vaikee, että ei mene rikki. Tai siis ei mene rikki se paketti. Siis tämä vuosi on ollut meille ihan älyttömän tärkeä ja tosi merkityksellinen vuosi monella tapaa koko meidän perheelle. Ihan senkin takia, että tämä on ollut meidän kolmannen lapsen vauvavuosi. Mila syntyi käytännössä, no melkein niin kuin tänä vuonna, kun hän syntyi 3 tuntia ennen vuodenvaihdetta. Mutta siis tämä vuosi on mennyt täysin niin kuin hänen tähän vauvana olemiseen. Mutta sen lisäksi me ostettiin tämä talo ja muutettiin tänne nyt tälle vuoden lopussa. Et saatiin kyllä ihan huikea niin kuin lopetus tällekin vuodelle. Todella niin kuin isoja asioita meidän perheen kannalta, että ollaan menty eteenpäin. Sitten työkuvioissa on tullut ihan huikeita isoja juttuja meille eteen. Niistä saatte kuulla sitten lisää ensi vuonna. Olen tosi innoissani kaikista mahdollisuuksista ja kivoista asioista, mitä pääsee tekemään. Ja en malta odottaa, että voidaan niistä puhua myös sitten niin kuin tälleen somessa. Et todella niin kuin huikea vuosi ollut. Olen ihan super onnellinen tästä koko vuodesta ja jotenkin siis niin hyvä fiilis. Mutta koska tämä on ollut vauvavuosi, niin me ei ole tehty tänä vuonna mitään sarjoja varsinaisesti. Ei olla mitään, no ehkä se, kun käytiin siellä ulkomailla, niin siitä tuli se 5 vlogin putki, niin ehkä se menee sarjasta, mutta niin kuin mitään muuta sellaista ei ole tehty, niin innolla odotan sitä, että päästään niin kuin takaisin rutiineihin kiinni viimeistään sitten, kun Millis menee hoitoon, mutta ennen sitä on jo tarkoitus aloittaa taas sarjat täällä kanavalla, että tulee tähän kotiin liittyvä sarja ja Safkaa-sarja palaa tauolta, niin on siitäkin tosi innoissani, että pääsee taas tavallaan niin kuin niihin tuttuihin rutiineihin kiinni. Mä oon katsonut TikTokista kaikkia hienoja paketointivideoita, mutta enhän mä nyt muista yhtään, että miten ne meni ne ohjeet. Mutta eipä noi lapset välitä kyllä yhtään, että miten tää on paketoitu, ne vaan haluaa avaa. Mä teen varmaan semmosen ihan basicin. Musta olisi ihana kuulla videon kommenteissa, että mitä te olette tykänneet meidän sisällöistä. Saa kertoa pelkästään YouTubeen liittyen, voi kertoa myös Instagramiin liittyen tai TikTokiin. Olisi tosi kiva kuulla, että mikä on ollut teidän lempparivideo vaikka, lempparisisältö, lempparijuttu. Tommi on ollut vähän enemmän mukana tänä vuonna. Mitä olette tykänneet siitä? Olisi tosi kiva kuulla teidän ajatuksia meidän sisältöihin liittyen. Et se on myös tosi tärkeä osa tätä juttua, että tietää, että mikä niinku teillä resonoi, mistä te tykkäätte, mitä te haluaisitte lisää, mitä te haluaisitte, että ei häviäisi tai niinku pysyisi samana. Niin kaikki tommoinenkin on tosi tärkeitä infoa meille. Ja tähän vielä mainitsen, että vaihdettiin tosiaan vuoden lopuksi meidän kanavan nimi. Ja olemme nykyään Maria ja Tommi. Ihan selkeyden vuoksi. Ja sitten kun tehdään tätä kuitenkin yhdessä, niin se on kiva, että Tommikin saa jotain krediittejä. Oi, turkulta valmiit. Eli jos et ole huomannut, tai oot huomannut, mutta oot ihmetellyt, niin siinä sulle nyt tieto siitä sitten. Ja olisi tosi kiva, jos tilaisit kanavan niin, että missään meidän ensi vuoden videoita. Mä oon ihan älyttömän innoissani siitä, että päästään laittamaan tätä kotia. Meillä on todella paljon erilaisia kivoja suunnitelmia, mitä nyt fiilistellään ja jutellaan ja kontaktoidaan ihmisiä, jotka osaa ne toteuttaa. Niin katsotaan, että minkälainen lopputulos sitten tänne saadaan. Ja päästäänkö toteuttaa niitä asioita, mitä ollaan visioitu. Tomilla on tietysti viesti, että on tulos takaspäin, joten mä joudunkin lopettaa tämän paketoinnin tähän ja piilottaa äkkiä nämä. Mä jatkan niitä vähän myöhemmin sitten illalla. Mutta mä voisin tässä kohtaa kuitenkin sanoa tällä videolla heidät. Ihan on katsoit videoa, toivottavasti tykkäsit. Te olette jatkuvasti toivonut, että voitaisiin tehdä pidempiä videoita, joten nyt tuli sitten pidempi video. Toivottavasti oli teidän mieleen. Kerro se kommenteissa, mitä tykkäsit tästä ja minkälaisia ajatuksia teille ylipäätään heräsi tästä videosta. Ja me nähdään todennäköisesti vasta ensi vuonna, nimittäin mekin pidetään vähän joululomaa. Asettaudutaan niin kuin tähän joulunviettoon ja seuraavaksi ruvetaan suunnittelemaankin Milliksen synttäreitä.
Ja kohtahan se tammikuu ja uusi vuosi onkin jo täällä. Joten aivan ihanaa joulua sulle, teille kaikille siellä ja ihanaa uutta vuotta myös. Toivottavasti teillä on rauhallinen joulun aika. Moi moi! Se meidän pesutorni ei tullut maanantaina. Se tulee huomenna. Joten se on ollut koko ajan tuossa oven edessä meidän tuossa niin kuin koraeteisessä sen sijaan, että se olisi tässä, koska se ei oikein mahu tohon. Niiden uusien pitäisi mahtua, niin me ei olla